Aurinko yhä nousi. Ja lämpö koitti heidän kasvoillaan. Ja paljaassa ilmassa kasvoi alkava hetki. Ja oli kevät, kirkas sekä aamu. Ja äänet vaimenivat valonotteessa. Ja heidän kasvojaan kehysti hengityksen raikuva kehä, heräämisen tahdissa keinuva. Ja sormet kiertyivät aamuiseen ilmaan, ja kehot unenpaljaat yltyivät. Ja silmät piirsivät esiin valon humaltuneen lihaksen sarjat. Ja taivaan kappaleet tunsivat heidän kehojensa painon, tunsivat heidät. Vartalot pehmeinä marjoina huulilla, he makasivat ilman sylissä. Ja pihalla ruoho kantoi taivaan massan, ja sisällä silmät, joihin aurinko oli tottunut, haukkoivat päivän alkua otsilla valon ylöskiskova paino ja sydänten ympärillä vasta syntynyt hetki. Ja aistien vierta kietoi heitä, ja vetovoiman jano tihkui lihassa, ja sormet etsivät, mitä eivät löytäneet. Poimivat kosketusta kosketuksen vuoksi, ja olivat kesken kuin mikä tahansa tuoksu. Eivät koskaan täysin ehtyneitä, ja taivaan alla kaatui tanssi, sileä lämmönmuotoinen. Rakastaminen oli auringon nuolemista avoimin silmin, ja olivat maisema juokseva vimma. Ja heidän kehojensa kantavat pilarit heltyivät. Kaaret sammuivat, purkautuivat. Ja loistava autius pesi heitä varmuuden mullasta pois. Ja aurinko ylsi aurinkona, aina taivaalta pitkälle heihin. Ja pihalle putosi lisää pihaa. Ja lihas muisti veisti aikaa heidän sisällään, kuin kypsää hedelmää. Ja kuin ilma läpi huilun kävi aika läpi heidän. Ja he lauloivat läsnäolollaan. Ja hahmottamisen läikkyvä kärki viisti hetken pintaa, ilonnotkeus päivän äärtä. Ja onnellisuus, ihmeiden jokaisessa huipussa, parvena uivia toiveita matkaten. Ja he viettivät läheisyyttä, hetken etäisyyksistä kaukana. Luovuttivat sormenjälkiä ja ilmaa keuhkoistaan, ollakseen toisilleen enemmän. Ja aamun halkikantava riisuttu keho koitti vartalossa toisen, huulet valosta makeat ja ihon tuoksu, kaihon poissaoloa täysi. Ja päivän avoin tarttui heihin kuin kohti hajoava loputon sävy, ja he suutelivat verensä kevyeksi, aina kantapäistä. Auringon latvaa. Ja heidän katseensa oli juuri löydetyn katsetta. Aistien leikkiä yhteisillä pinnoilla ja rannattomat kosketukset. Kietoutuivat hengityksen rytmiin, antautuen itselleen kuin sisäänpäin paistava tähti. Ja vartalot kaikuivat halki kirkkaan taivaan. Ilosta arkana he kahlasivat toistensa läsnä ollessa. Ja he venyttelivät riemunsa heleäksi. Antoivat sen nousta. Ja hiljaisuus puhkesi kehoissa, koiton hauraissa, maailmana ihon päässä. Ja heidän kosketuksensa oli paljasta. Vain lihaa ja valoa. Ja vielä huominenkin oli tuosta hetkestä lämmin. Ja aurinko paistoi kuin kimalainen keskellä selkää. Ja he nielivät perilläolon tulvivaa rauhaa, valkenemista ja päivän alkua, jonka ääriviivat katosivat vartaloiden tahtiin. Tervetuloa Suomen Lausujaliiton tämänpäiväiset runot lukutapahtumaan. Luemme esityksessä viime vuonna ilmestyneitä suomenkielisiä runoja. Ja äsken kuulimme Atte Koskisen runon, tai voisi sanoa runoelman kokoelmasta Aamuun nousevat.
Atte Koskinen on helsinkiläinen runoilija ja kriitikko, ja tämä on hänen esikoisrunoteoksensa. Ja seuraavaksi luen otteita A.P. Kivisen kokoelmasta Tulen maasta, jossa odotetaan uutta kevättä. A.P. Kivinen on lavarunouden Suomen mestari vuodelta 2015, ja tämä kyseinen kokoelma on hänen kolmas runokokoelmansa. Toukokuussa tapahtuu tuuletus, vapauden tunto, ylimääräinen vaatekerros vasta riisuttu, ilmasto, olosuhteet sen verran suotuisat, kahvilan ovet avautuvat, ensimmäiset pöydät ja ulkona. Toivotaan, että saadaan aikaan sopiva tunnelma, että ihmiset asettuvat luontevasti kuvaan, lähestyvät toisiaan. Kaikki toimii. Kuvittele sellainen monitoimikone, laitos, joka voidaan esittää logiikan ja nousevien käyrien valossa. Tänään on hyvä päivä. Aikataulu pitää. Kaikille riittää. Löytyy sopiva lokero. Lapsi nukkuu. Rattaat pyörivät tehokasta, tasaista vauhtia juoksevan isän tai äidin matkassa. Männyn taimesta vaikka seinäköynnöstä. Niin täällä kasvatetaan. Pitää sopeutua, oppia järjestys, rakenteet, tarttua kiinni, juurtua. Painajainen ei jätä rauhaa. Kidutusta olla mukana tässä elokuvassa. Eletään kuin lajin viimeiset edustajat. Ei myönnetä, että meillä on käytössä vain tämä yksi, yhteinen turvapaikka. Ja minä jatkan Teemu Mäellä. Teemu Mäkihän on suomalainen kuvataiteilija, teatteriohjaaja, kirjailija ja kuvataiteen tohtori. Hän on runouden ohella myös valokuvannut, tehnyt piirustuksia, installaatioita ja videoteoksia. Luen hänen kokoelmastaan Poika ja pallo. Hikinen ja räkäinen poika nukkuu likaisen pallon päällä. Poika hinkuu takaisin kentälle. Hänen joukkueensa käy siellä sotaa. Pallo käskee heitä leikin varjolla. Poika seuraa vähän hajamielisesti peliä ja kurkottaa kaikilla aisteillaan myös ruohokentän tuolle puolen. Siellä asuu koivujen heimo. Yksi poista tuijottaa poikaa erityisen pistävästi ja puhuttelee häntä. Sanoo ilman sanoja, että täytyy olla muutakin. Täytyy olla jotain itsetyydytystekniikoita ihmeellisempää. Täytyy keksiä jotain, jonka puolesta haluaa elää tai kuolla. Ja sirotella siemenet tuuleen, vaikka kaikki arvot ovat absoluuttisen suhteellisia. Täytyy luoda jotain uutta. Jotain, jota ei vielä osaa kuvitella. Täytyy oppia palvomaan jotain, jota ei vielä edes siele. Pojan on vaikea tarkalleen saada selvää siitä, mitä tuohinaama hänelle tuhisee, heiluu ja humisee. Mutta hänestä tuntuu, että siinä on enemmän järkeä kuin ihmisten sanoissa. Hänen kroppansa ymmärtää puun puhetta, vaikka välissä on futiskentän kokoinen häiriö, merkittäviä kulttuurieroja biologisten lajien kesken. Hän ymmärtää heti, mutta osaa sanallistaa sen vasta 40 vuotta myöhemmin, sillä vanhus on kukkiva rupi lapsen polvessa ja lapsuus on toinen todellisuus, tai ensimmäinen monien joukossa. Mutta aina läsnä, sillä aika on pallon muotoista. Onko tämä näkemys sinulle vieras? Ajatteletko, että vain sentimentaalinen pösilö uskoo pikkupojan ymmärtävän puun puhetta ja pohtivan elämän tarkoitusta? Poika ymmärtää ja funtsii, koska hän on lukenut, että joskus puut tappavat tovereitaan janoon ja joskus auttavat kuivettunutta kaveria pumppaamalla vettä hänen juurteensa ulottuville. Poika ymmärtää, koska hän on koulussa oppinut, että jotkut puut osaavat lisääntyä sekä kuoleman kautta että itseään monistamalla.
ja että silloin kun puut saavat itse valita, ne valitsevat lyhyen elämän ja pitkät bileet. Kuoleman laaksossa mahdollisuuden sekoitella geenejään toisten kanssa. Poika ymmärtää, koska hän on koko ikänsä koskettellut eläviä puita hyvinkin intiimeistä paikoista. Kaivertanut koulussa puiseen pulpetin kanteen oman nimensä ja rakkauden nimen. Hän on lämmittänyt haloilla saunaa ja polttanut kaverinsa kanssa vahingossa puisen roskakatoksen ja tahallaan yhden lautaseinäisen ulkohuussin. Poika ymmärtää puun kieltä, koska hän on tehnyt jo enemmän maaleja kuin muistaa ja kerran yksillä synttäreillä melkein tukehtui pohjattoman karkkisangon antimiin. Ja poika ymmärtää, koska puut puhuvat hänelle. Samasta asiasta kuin jalkapallo ja sen ykkäelokuva, jota hän katsoi sohvan alta salaa aikuisten särkön välistä. Talavan talon kellarissa oli ruumisarkku, jota joku yritti raapia auki sisältäpäin. Ja jotenkin sen meni niin, että yhden polttouhri ja paniikki oli välttämätön, koska ilman sitä muiden suutelu- ja halailupuuhat eivät olisi tuntuneet paljon miltään. Ja puut puhuvat samasta asiasta kuin se nauruelokuva, jossa lapsi sanoo olevan kaiken turhaa, koska ennen pitkää aurinko sammuu ja aikuiset vastaavat hänelle joko korvapuustilla tai tekonaurulla. Poika pelkää puuta. Hän pelkää kaikkia epäinhimillistä, mikä elää, mutta kuuntelee koivun puhetta kiltisti ja lupaa etsiä vastauksia, etsiä tai keksiä hinnalla millä hyvänsä. Poika unohtaa hetkeksi pelin ja kentän laidalla myytävät makkarat ja mokkapalat ja kysyy maailmankaikkeudelta. Mitäs meinaat sitten tehdä, kun et enää laajene? Jäädytkö paikoillesi vai kutistutko takaisin olemattomiin? Ja jos rysähdät takaisin nollapisteeseen, jäätkö sinne vai räjähdätkö uudelleen? Poika kysyy koivulta. Miksi tuoksut hyvältä myös silloin, kun olet ilmiliekissä, vaikka savusi on minulle myrkyllistä? Poika kysyy pakaroitteensa alta vartuvalta pallolta. Miksi isä rakastaa lapsiaan ja miksi isä vielä sitäkin enemmän rakastaa kuvia, muistoja, haaveita lapsista? Hikinen ja räkäinen poika istuu likaisen pallon päällä ja odottaa vastauksia. Pojan pallo kieltäytyy vastaamasta, sillä sitä vituttaa jumittaa paikoillaan. Vituttaa olla vankina maapallon ja jonkun klopin pierutöörin välissä. Vituttaa seurailla sivusta ja puoliääneen kommentoida kentällä kiiltävän sukulaisen touhuja. Siellä se serkkulikka saatana lentää ja pomppii ja härnää poikia. Leikkii niiden odotuksilla. Tottelee vain joka toista potkua, mutta heittää välillä pari namua pitäkseen pelihuumaa ja vauhtia yllä. Ja pakko myöntää, että ihmeen sujuvasti hän kyllä improvisoi monipäisellä monijalkaisella soittimellaan. Ja poimii poikalauman pilleistä kirouksia, voitonhuutoja, pieruja, naurun hirnahduksia, luiden kolinaa ja ilmapussien ähinää. Ja sommittelee niistä mielensä mukaisen sävellyksen. Hikinen ja räkäinen poika istuu likaisen pallon päällä ja kuuntelee sen pöpinöitä perseensä alta. Se kertoo myös terveisiä äidiltä, joka makaa ihan lähellä tuhannen pillun pärein ruohon alla. Poika kuuntelee pomopallon masinoimaa musaa ja osallistuu sen tuottamiseen välillä itsekin, kunnes valmentaja tönäisee hänet hereille ja käskee töihin. Hikinen ja räkäinen poika nousee likaisen pallon päältä ja hyökkää takaisin kentälle kysymään pari kysymystä itseltään. Miksi minä synnyin? Mitä varten minä elän? Ja sama poika kysyy kaikilta muiltakin. Kysyy pomppivalta jumalalta. Kysyy tuulelta, lihalta, fysiikalta ja koivujen kohinalta. Kysyy ollakseen siinä ohessa myös itse vastaus. Ruohon kysymyksiin ja mullan tarpeisiin. Seuraavaksi runoja Maija Pennan kokoelmasta Puhetta miltei venäläisestä kylästä. Ja Maija Penna on kuhmolainen kuvataiteilija. Penna on julkaissut tekstejä useissa antologioissa ja toiminut myös kuvataidekriitikkona.
Herra, siunaa minun yöni. Varjele vallankumous unilta ja hyttysiltä. Uiden mentyä maadumme kaikki. Lintujen siipiin sidomme ilon lähteville voimaksi. Monta pitkää kuukautta kyselemme kuiskaten ystävää. Ei futuristeja, ei punkkareita. Runkkareita korkeintaan kävelee vastaan tässä pienessä venäläisessä kylässä. Neljän kaljan nousu humalassa, lumituiskussa, mieli ilosta sekaisin. Halajaisi kurjistunutta puhetta. Minä vihaan näitä yhden ainoan totuuden tiilitaloja. Tietämättömyyttä, ahdasmielisyyttä. Niin sietämättömästi, joskus, kuin silmätön vihaan. Puristan ahdistuksen hikisen villapuseron poimuihin, ruttuu, lyttyy, luttuu. Olen kuivattu hedelmä ja vihaan. Joskus. Täydellisen mykistymisen partaalla olemme valmiita tarrautumaan siihen viimeisimpään oljenkorteen, minkä joku sanantaivuttaja lupasi jo unohtaa. Esittelemme tunteitamme ja tuntemuksiamme kuin vanhoja kuvasarjoja ja kuvittelemme olevamme jälleen. Minäkään en sitä uskonut. Ei elämää pumpata kuin ilmapatjaa. Ei sille aseteta tuloaikoja, vuosia ja kuukausia. Se on jätettävä yksi ja unohdettava. Ymmärrätkö, mitä tarkoitan? Saatko selvää tästä puheesta? Lähdetään ulos, juostaan. Ehkä vihdoinkin kohtaamme piristävän tuulen. Tartu käteen. Se on rikki. Se ei tiedä. Aura Nurmi on lavarunoustapahtumia järjestävän Helsinki Poetry Connectionin aiempi puheenjohtaja. Nurmi voitti esikoisrunoteoksellaan Villieläimiä Kalevi Jäntin palkinnon vuonna 2016. Se oli myös ehdolla Helsingin Sanomien kirjallisuuspalkinnon saajaksi. Luen nyt otteita hänen uusimmasta kokoelmastaan Leijona patsailla. Kun äiti eräänä päivänä tuo meille grillatun kananpuolikkaan, kiiruhdamme juhlien ulos asunnosta. Juoksemme vesitornin juurelle ja ahmimme linnun, niin kuin vain suolan, proteiinin ja vitamiinien puutteesta kärsivät nälkiintyneet kakarat voivat. Allamme avautuu näkymä kaikkien aikojen merelle. Heitämme grillikanaa suojanneen papeririekaleen tuulen kuljetettavaksi. Ja seuraamme kylläisinä, kuinka se leijailee ohi väreilevän leikkipuiston, yli hyvän tuulisten ihmisten ja kohti jäätelökioskia ja hotellirekattaa. Käyn lainaamassa kirjastosta niin paljon kirjoja, että unohdan, missä olen. Kun tapaan ikäisiäni tyttöjä, en tiedä, mitä heidän kanssaan pitäisi tehdä. Kuinka käyttäytyä, seisoa tai puhua. Kysyn heiltä, mitä mieltä he ovat Ilkka Remeksen oikeasta nimestä. He sanovat, etteivät tiedä, mitkä ruttokellot ja kuka Petri. Ja minä kiipeän nöyrtyneenä pihamme suureen puuhun. Kuljen sokeana rantapiennarta. Poskessa äidin läimäyttämä veteli. Kirvelevä haava. Pahteran lehden muotoinen. Itken vastatuuleen. Itken kuin Dumbo. Itken haljetakseni. Kumpa minun äitini heijaisi minua?
Mutta äiti pyytää takaisin kohtuunsa peruuttaakseen työlään elämäni. CD-levyt ja päiväkirja. Nämä eivät sitten löytyneet meiltä. Uneton poika puhuu hyvin. On sillä tavoin runoilija. Ymmärtää vertauskuvat toisin kuin tyhmät ystäväni. Hän kertoo, miksi auton pitää olla nopea. Nopeus merkitsee sitä, että on aina valmis. Valmis mihin? No vaikka lähteäkseen helvettiin. Poika puhuu ajamisesta, kun tarkoittaa pakenemista. Tässä kaupungissa ei voi ajaa alas kielekkeeltä, hän sanoo. Tässä kaupungissa on vain matalia merenrantakallioita, joilla alastomat naiset hakevat jotain ylimääräistä. Hän vilkuilee minua vierellään ja ottaa jokaisen ajamiseen liittyvän kehun vastaan kuin säkillisen kultaharkkoja. Olen tietysti lukenut autoilusta, olen lukenut liikennesäännöistä ja voitelusta, vaihdekepistä ja luistonestosta. Olen lukenut jumalauta kaikesta, poiminut Hangon kirjaston jokaisen niteen, sillä en tietäisi muuten elämästä mitään. Olen lukenut siitäkin, mitä seuraavaksi tapahtuu. Pysähdymme kaukaiselle rannalle. Ja kävelemme vyötäisiä myöten lämpimään veteen. Hiekkapohjaan on muodostunut miniatyyridyynejä. Otan häntä kädestä kiinni. Ja sanon, että tunnen samalla tavoin kuin sinä. Mutta hän vain hätkähtää. Ja sanoo, hä? Jarkko Tontti on kirjailija, runoilija ja juristi. Hän on julkaissut useita romaaneja, esseekokoelmia ja runoteoksia vuodesta 2006 lähtien. Tontin esikoisrunokokoelma Vuosikirja sai Kalevi Jäntin kirjallisuuspalkinnon vuonna 2006. Luen nyt 4 runoa viime vuonna ilmestyneestä kokoelmasta Lain laita. Talvi oli musta ja Euroopan raha horjui. Minä ajattelin naisia, jotka olivat sanoneet minulle ei. Lunta ei tullut ennen tammikuuta, vain tuuli huusi taloni nurkissa, räystäessä, että kestääkö kattopelti, että tuleeko koko talvena, markkaanko vielä palataan. Sen naisen iho oli pehmeää villaa. Olisi ollut. Ensimmäisessä kerroksessa on hyvä asua. Lähellä perustuksia, jäteputkia ja puiden juuria. Finanssikriisit eivät näille leveysasteille leviä. Täällä on vain uomiinsa asettunutta lempeä. Parisuhde. Saatana. Ikkunan takana humina yltyi. Minä ajattelin puolisoani. Ja samassa halusin lentää kuin siipikenkäinen herres. Hän on jumalaisen hyvä, kaunis. Katoaisin pyörteenä avaruuteen, lempeä, viisas. Katoaisin niin kuin niin pienen maan kansantalous, ettei sitä kukaan huomaa. On hetkiä, kun
epäilee kaikkea, mihin on uskonut. Keneen luottanut, mitä vihannut, ketä rakastanut. Ne ovat hienoja hetkiä. Hirvittäviä, tärkeitä hetkiä. Ilman niitä voisi yhtä hyvin tappaa itsensä heti. Ihan nyt heti, kenellekään jäähyväisiä jättämättä. Säästäisi läheiset ja kaukaiset sukulaiset sentimentaalisilta kirjeiltä, turhilta anteeksi pyynnöiltä, ihmisen pienuudelta. Ne ovat hienoja hetkiä. Hirvittäviä, tärkeitä hetkiä. Kun epäilee häntä, sinua, minuakin epäilee. Sillä paluu niistä on kuin olisi hukannut kotiavain ja seisoisi maaliskuun kadulla, jonka peittää likainen jää ja rahiseva sora, eikä avainta löydy. Vaikka kuinka etsii ja etsii taskusta toiseen, etsii, ei löydy. Mutta tarttuisi silti kotioveen. Ja se olisi auki. Joku voisi sanoa, että rakkaiden, ystävien, kaverien, tuttavien, liittolaisten, kerran kohdattujen, erimielisten, vastustajien ja vihamiesten kanssa ajan viettäminen kehittää sinua. Kuten ruumiin harjoittaminen, atonaalisen musiikin kuunteleminen ja läpi tunkemattoman filosofian lukeminen. Koska toisenlaista kohti kurkottaessa kasvaa yhtä aikaa pituutta ja syvyyttä. Voisi joku sanoa. Joku toinen voisi sanoa, että ei todellakaan kehitä. Hukkaat vain elämäsi hetket. Ne tavoittamattomat pienet tuokiot, joita hapuat turhaan, koska ne ovat jo matkalla pois menneisyyteen. Johonkin sellaiseen paikkaan, josta kukaan ei tiedä, onko sitä edes olemassa. Ja jos on, niin miten se mukaan on? Koska ainakaan se ei ole olemassa niin kuin pöydät ja nyt hetkessä törähtävät pierut ovat olemassa. Eivätkä ne hetket ole tulossa mistään. Siitä ainakin voi olla varma. Vai voiko? Joku voisi siihen sanoa, että ajan miettiminen on turhinta, mitä on. Ja se joku voisi lisätä, että parempi olisi keskittyä niihin rakkaisiin. Minulle riittää, että saan silittää molemmilla sormilla hänen hiuksiaan. Kulkea niiden kullassa ja siitä hitaasti alaspäin kahta sormea yhdessä pitäen ja kaksin käsin. Se riittää minulle, että saan silittää hänen kulmakarvojaan. Seurata kuiden kaaria. Laskea sormet pitkin seitsemänmuotoista nenää, silmäripsiä hipaisten, mutta silti päättäväisesti kohti hänen huuliaan, niiden turpeaa törrötystä. Kahta huulta kerralla minulle riittää silittää, nyt vain yhdellä kädellä. Sitten taas kahdella pitkin pehmeitä poskia. Se minulle riittää. Liukua kaulasta alas kohti rintoja. Silittää kahta kahdella niiden pyöreyttä. Kuin silittäisi vanhan Audin ympyräisiä valaisimia. Niin pienen ja vanhan Audin, että kädet yltävät yhtä aikaa molempiin etulamppuihin. Se minulle riittää, että saan hitaasti alaspäin, siitäkin vielä alaspäin silittää, kiitää pitkin hänen pehmeää nahkaansa kuin olisin hylkeen tai vompatin iholla, nyt yhdellä kädellä se riittää, että saan ylittää kädellä navan kaamean kuilun ja vielä siitäkin alaspäin, yhä
vain alaspäin. Se riittää. Nyt riittää. Seuraavaksi runoja Matti Kangaskosken kokoelmasta Johdatus pimeään. Matti Kangaskoski on runoilija, tutkija, ja tämä Johdatus pimeään kokoelma on hänen kolmas runokokoelmansa. Ja se voitti Ylen Tanssiva karhu runopalkinnon viime vuonna. Oletetaan, että maailma on niin kuin se on. Kutsutaan tätä todellisuudeksi. Oletetaan minä maailmaan tähän näin. Toistaiseksi. Täällä olen. Oletetaan, että näen todellisuuden itseni kautta. Maailma ilmestyy minulle. Maailma ilmestyy minulle jonkinlaisena. Kutsutaan tätä totuudeksi. Tunnen totuuden. Vakuutan itselleni olevan ensin oikeassa, sitten väärässä, sitten taas oikeassa. Tämä kaikki tuntuu joltakin. Toistaiseksi kaikki on tuntunut joltakin. Täällä olen, tunnelmani sisäpuolella. Käsittelemätön maailma niin kuin se on. Katso nyt sitä. Onko se ihana, omena? Onko se atomi, atome, omenoit vai atomeit? Omenoja, va? Atomeja, omenov, v, atomei. Tässä ei leikitä ihan pienillä asioilla. Silmä järjestää paidan henkilöjärjestyksen. Korva järjestää linnun harmonijärjestyksen. Nenä järjestää kahvin pullajärjestyksen. Kieli järjestää omen himojärjestyksen. Ruumis järjestää kankun numerojärjestyksen. Tomu järjestää järjestykseen. Teemme väsymätöntä työtä kaiken pystyssä pitämiseksi. Ja kuitenkin se väsyttää. Itsekin olen väsynyt. Entä sinä? Mitäpä sinun kaltaisesi supervärikäs pajulintu tällaisessa paikassa? Kun äänetön koira tuonnepana ilmestyy, pelkään, että minulle koituu. Järjestäminen ei lopu koskaan. Toistaiseksi. Henkilöni makaa syvällä pimeässä. Haluan takaisin pintaan, valoon, tapahtumien keskelle. Antakaa minulle jotakin käsin kosketeltavaa. Missä oma omenani on? Turvallinen, empiirinen soseeni. Pimeässä ei tapahdu mitään. Minä en ole mitään. Pimeä on. Pimeä ei erottele. Valo on ankara. Järjen valo. Katso, mitä olemme saaneet aikaan. Katso maailmaa. Mitä olemme saaneet aikaan? Miten voin rakastaa mitään, jos en opi rakastamaan pimeää naapuriani? Juuri tämän kanssa minun on oltava tekemisissä. Luen Raisa Jäntiltä teoksesta 3. Tämä teos on itse asiassa 3 kirjaa ja lukija saa itse päättää, mistä kirjasta aloittaa. Raisa on tamperelainen runoilija ja taidekriitikko ja blokkaaja. Ja häneltä on aiemmin ilmestynyt runoteos Grand Blee. Luen kirjasta Labyrintti. Kaikki johtaa matematiikkaan.
rakennusten sokkelomaiset perustukset, joissa rusakko liikkuu öisin äänettä. Kulkijan on valittava reitti, etsittävä reitti. Herra Euler ratkaisee ongelman numeroilla. Koe-eläiminä käytetään usein hiiriä. Ne pudotetaan aluesokkeloon ja monitilaiseen sokkeloon. Ne työnnetään umpikuja sokkeloon. Ne nuuhkivat tiedettä. Tyypillinen esimerkki on Morrisin vesisokkela. Pudotetaan syvään päähän. Keski-ikäiset hiiret omaansa. Näkee hän sen, että sillä on nyt vaikeaa. Ehkä murtumia jalan pienissä luissa, ehkä liikaa kahvia tai alkava manja. Se käyttäytyy ennustettavasti. Varaa lentoliput, tahtoo olla hetken rauhassa tieverkoston yläpuolella. Sytyttääkö se jopa tupakka? Sitä voisi ehkä haastatella, mutta se tihkuu kaiken. Ei sitä tarvitse osallistaa tähän. Se haisee ja on päivän selvä. Jatkan Kaarina Valoaallolla. Kaarina Valoaalto on tehnyt lukuisia runokokoelmia ja voittanut palkintoja, muun muassa J.H. Erkon kirjoituspalkinnon. Ja myöskin Otavan runokilpailun hän on voittanut. Kaarina Valoaalto menehtyi viime vuoden maaliskuussa. Radion aamuhartaudessa kirkonkellojen seasta kuuluu alatorniolaisen koiran haukku. Saarna ja liturgia, Herran haltuun ja rouvan taskuun. Yhä liikerata, siunaus. Miksi pitää hokea Herraa ja poikaa ja isää? Ei koskaan rouvaa ja tytärtä. Ei äitiä, vaikka Maria oli synnyttäjä. Miten vierasta on kuvitella niin pienisieluinen luoja, jolle pitää ulkoläksynä läpättää kunnia, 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 olkoon isä, poika, pyhä henki. Miksi sitä on hoettava pillastuneen papukaijan tavoin? Yksi sairaaloisista ideoistani oli mennä radiossa äänitettäviin Jumalan palveluksiin ja konsertteihin, yksinomaan yskimään, hiljaisuuden sekaan. Tästä oudosta harrastuksesta sain viehtymyksen tutkia äänitettyä hiljaisuutta. Kuin kuuntelisi kuunnelmaa, jossa kuuluisi pelkästään ihmisten läsnäolosta syntyviä ääniä, hengitystä, vaatteiden kahinaa, aivostuksia ja rykäisyjä, vauvojen itkua ja ennen kaikkea takuuvarmoja yskähdyksiä. Kaiken ihmiskohinan sekaan ajoitin yskäni ennen saarnaa, tai saarnan aikana, tai virren ja saarnan väliin. Konsertin ollessa kyseessä yskä sopi parhaiten soittajien viritellessä instrumenttejaan tai lyhyen tauon aikana, siirryttäessä esitettävästä kappaleesta toiseen. Näin mielessäni heidän tummat hahmonsa jääkylmässä kirkossa. Naiset paksuine huiveineen, miehet palttoineen, karvakaulus pomppineen, arvojärjestyksen mukaisesti. Seuraavaksi Ville Hytösen runoja kokoelmasta Tuule. Ville Hytönen on Tallinnassa asuva runoilija. Hän oli vuosina 2001-2018 toimineen Savukeidas-kustannuksen kustannuspäällikkö. Ja Hytösen runoja on käännetty 18 kielellä. Aina tämän tästä. Ilotytöt ovat sinun silmiesi värisiä. Nuotion kätkeessä nukahtelevat ukot minun hapuilevia käsiä. Minusta ihmiset ovat hevosta kauniimpia, kun ne syövät paahtoleipää. Kuuletko, miten
joutomaalainen jauhana. Missä sinä olit huominen minä, kun eilen löin perhoseen neulan? Ja nyt minuun koskee. Kirkkomaalla. On anteeksi antamatonta mennä lämpimänä päivänä kirkkoon ja saada rakkaan käsi polvelleen. Se tuntuu syntiseltä. Kuin viisilehtinen myrtti siemeniään pudottelet lauseita ja minä tunnen jo ensi kesän tuoksun ja sykkeen, kun oleanteripuut juttelevat tuulen kanssa. Elokuvien naisten hyvästelevät katseet, vaikka olen vasta tulossa kaupunkiin. Finn, ne kuiskaavat ja kaatavat pöydän. Luet kartasta umpeen pyryneet tiet, niiden väliin mustuneet lyhtyt. Älä jätä minua tänään. Seuraavaksi Vesa Lahden runoja kokoelmasta Laulaisit minulle musta kärki. Vesa Lahti on kirjoittamisen ja kääntämisen väitöskirjatutkija Jyväskylän yliopistosta. Hän on aikaisemmin julkaissut 3 runoteosta ja toiminut Keski-Suomen läänin taiteilijana. Katsoin sääriäsi. Seurasin kauneuden silmäpakoa ylös vihreään lasiaiseen, ajatellen säädyttömiä. Sillä lähenimme kevättä ja lehmuksen lehtiä. Hiuksesi ovat avautuneet pyydystäväksi verkoksi. Joku jatkaa lohdullista puhettaan, meitä katselta. Unisessa metsässä kaikuu valo. Ilta tulee lapsen vaatteissa. Kerran olin nuori. Tänään kuorin appelsiinia kanssasi. Ethän ota minun muuttolaatikkooni. Siellä ovat molemmat kankaiset nojatuolini, vanhat siirtomaan tavarat. Siellä ovat myös 68 porrasaskelmaa, jotka veivät ovellesi. Asuisit jäähuoneessa, sellaisessa ikkunattomassa, ja hämärästä nurkasta ikoni puhuisi. Sade olisi siellä myös niin ikään kuin kertomuksen alussa, kun muita kieliä ei vielä ollut. Nousisimme kultanauhaisen kirkon katolle. Näyttäisin lehmusreunaiset kadut ja kahvilan, jonne menisimme. Kunhan olisin, kuinka paljon sinua rakastan. Olli Heikkosen esikoisrunokokoelma Jakutian aurinko sai Helsingin Sanomien kirjallisuuspalkinnon vuonna 2000. Sittemmin runokokoelmia on syntynyt 5, joista Teoria kaikkein pienimmistä voitti Einari Vuorela-palkinnon vuonna 2017. Tämä Rajalliset maat on Heikkosen 6. runoteos. Mä luen siitä nyt 4 runoa. On mielisteltävä kielen valtakuntaa. Sanon sen vilpittömästi ja vailla katkeruutta. Vuosi on ollut raskas. Sen sanon rautaportin edessä, aukiolla, lumihangessa. En sano, että paleli, mutta jäätyneet tumput kyllä polttelivat poskipäitä, kun painoin tätä itkua villaisella. Sanon ja kolkutan porttia. Kuten taotaan rautaa, kuten liehitellään lujaa hiljaisuutta.
on mielisteltävä kielen valtakuntaan. On pidettävä puhetta, on kysyttävä kieleltä kielen mieltä. Mikä voima on sen asia? Se pitää hovia ja hallitsee. Suuri käsi istuu linnan pihalla jalan päällä. Se kysyy kaulussaappaalta voimaa. Se on suuri käsi. Se ei kysy, ei sen tarvitse. Kuka portin takana kolkuttaa? Kuka pehmeästi kovistelee rautaa? Te ette vastaa kysymykseen. Miksi ette vastaa tähän yksinkertaiseen kysymykseen? Siihen, että talous kasvaa, tarvitaan rautamalmia ja kuparia. Pari vesistöön sopivaa jokea. Malmilastissa lotjat ja proomut virtasivat. Tähän kysymykseen, miksi ette ottanut lukuun sodan mahdollisuutta? Sodan tuomia mahdollisuuksia. Tähän sota vastaa. Sopiva sota. Pitkä sota on vastaus. Se karaisee maan ja sen metsät, etenkin joet. Kysyntä kasvaa, kysytään rautaa ja kuparia, yhä suurempaa linjalaivastoa kysytään. Miksi ette vastaa? Tehän tässä olette kamarineuvos ja pentinpoika. Teidän sormiinne on sidottu langanpäitä. Ja näkymättömien nyörien varassa marionetti nauraa ja nyökyttelee. Oui, oui, s'il vous plaît. Pilvet punertavat. Raat omenat kalahtavat puitten oksilla. Ovat hirressä Smolannin pojat. Kyllä ihminen keksii, keinot keksii, ottaa nauriinkin hengiltä kuristamalla. Kiskaisee ja piskaa naatin tunkille. Mitä Savon pataljoona ei nyt ymmärtänyt? Lippu, lepo, lippu, lepo. Eikö marssikäsky kuulu? Kun kipinät lentävät vastatuuleen, kun öljyluutut tuoksuvat ja soihdut värjäävät taivaan rantaa. Kipinät lentävät vastatuuleen. Öljyluntut tuoksuvat ja soihdut värjäävät taivaan rantaa. Mikä tässä oli epäselvää? Kun omena kypsyy, poivii ne puusta. Ajatelkaa Eurooppaa. Se on kerran ajateltu. Sen monet valtiot, joita yksi keisari ja hänen alapuolellaan moni ruhtinas ajattelee. Soita, metsiä, vuoria ja merta, ne ovat ruhtinaiden ajatuksia. Ne suot, metsät, vuoret ja meret, ne ovat keisari, niin kuin kylät ovat. Ja kylissä torit ja toreilla ihmiset. Niitä keisari ohjaa. Ja hänen alapuolellaan moni ruhtinas kahisee pitsikauluksissaan. Ajattelee keisaria. Ne ovat ruhtinaitten ajatuksia, se keisari ja ne ihmiset, jotka ovat keisarin, ovat myös ruhtinaitten. Ne on kerran ajateltu, se keisari ja hänen alapuolellaan moni ruhtinas on ajateltu. Ne ajatukset, ne torit ovat ihmisessä ja toreilla kylät. Kylissä ruhtinaat ja heidän alapuolellaan keisari, se aurinko, joka aamuisin sammuu ja herättää kukot. Ja kaikki heidän kirjurinsa, kaikki kirjavasiipiset kukonpojat, jotka kastavat sulkakynää mustepulloon, mitä he tekevät? He kirjoittavat keisaria. Ajatelkaa keisaria, joka valvoo öitä. On kaukana täältä, mutta valvoo ja ajattelee pimeää metsää. Pimeää suota, ajattelee vuoria ja merta. Ja ajattelee sinua, missä sinä istutkin. Ja ajattelee istumista, missä sinä ajatteletkin keisaria ja ajattelet pimeää metsää, suota, vuoria ja merta. Tätä yhtä ja samaa vankilaa ajattelet.
Ajattelet vapautta. Missä vapaus on? Mitä vapaus on? Se on kyyhkyn nilkkaan sidottu silkkinauha, ja se kyyhky on matkalla. Se on matkaan lähetetty. Iltaisin kuuntelet sen kujerusta. Kuuntelet. Se kantaa nokassaan siemeniä ja kapinallista ajatusta. Se kyyhky kantaa varpaissaan multaa, mihin istuttaisi tämän ajatuksen. Luen Henri Hirvenojan runoja. Henri on yhteiskuntatieteilijä ja runoilija. Ja luen kokoelmasta Diminuendo, runoja surusta. Onko täällä lääkäreitä paikalla? Ei. Liikumme valitettavasti äärirajoilla. Tarvittaisiin lisää joustoja, arvostusta, yhdenvertaista kohtelua, lisäresursseja, toimivaa kommunikaatiota, toimintatapoja, vähemmän säästöjä sekä jännitteitä. Lääkärin järjestäminen paikalle ei ole itsestäänselvä asia. Mutta mikäli suinkin mahdollista, niin tehdään nyt kaikki voitava, sillä meidän on oikeasti vain pakko sopeutua tähän tilanteeseen. Positiivisesti ajatellen, hienosti olet pärjännyt tämän saattohoitosi kanssa. Tilasi on hieman heikentynyt, mutta olen huomannut vuorovaikutuksen todella piristävän sinua ja muita vanhuksia. Jos sopii, niin pidän sinua kädestä. Se on iloinen asia, että ehdin vielä tuntemaan sinut paremmin ihmisenä. En ainoastaan potilaana muiden joukossa. Soita minulle vielä kerran. Kuoleman tanssi. Värähtelevin nailonkielin, synkronoiduin askelin. Eikä melodian tarkoitus ole lumota, vaan viedä toisenlaiseen, aistittomaan tilaan. Sellaiseen, jossa kaikki olisi kerrankin riittävä. Nukuit pois, olit enkeli, joten mikään ei ole muuttunut. Silja Kejonen on oululainen kuvataiteilija ja dramaturgi. Vuonna 2017 häneltä ilmestyi runokokoelma Vihkilumen talo, ja luen nyt otteita hänen uusimmasta kokoelmastaan Lähetä minulle ympyrä. Yksin häviämistä on vaikea selittää. Kukaan ei tiedä eikä näe. Saunan lauteilla tai sängyn alla, vessalattialla tai perunakellarissa, se voi tapahtua missä vain. Ei tarvita pöytää eikä tasaista alustaa, voi olla kalteva katto pienessä sievässä horjua alati kaiken välillä. Voi olla puolihuolimattomasti aloitettu, sänky petaamatta, kello 12 alasti, ihan ilman oikeaa syytä. Kunhan nyt jotakin, maitokauppaan yöpaidassa, mene jo, jonin joutavaa, jos ei ilta, niin aamu. Toisten häissä, vieraalla lasiverannalla,
missä ruusut, aina ruusut, retkottavat, pitävät rähmäisistä nupuista kiinni. Minä olen Impi Aurora. Tämän leikin nimi on kuolema. Minä voin olla lapsi. Letti palmikoitu, kotua maitokauppaan, maitokaupasta Martan parturiliikkeeseen, Saksia pitkin Mikkeliin, Mikkelistä seinän taakse, seinän takaa viinakauppaan, viinakaupasta metsään, jossa makaan nyt. Ja hyppään kohtaan, jossa puolikas suksisauva pitää minua kädestä. Koska olen lapsi ja nukun lumessa, piluväristykset lakkaavat. Vanttuun sisällä paikantaju ja kuurupiilo. Voin sulkea silmäluomet, laittaa ripset kiinni. Vielä minä kuulen sormet, korvat, nilkat nenänpäät. Kohta alkaa tärinä. Pikkurillista keuhkoihin umpikohme se siellä nipistää, pistelee. Mutta minä teen käsivarsista enkelikuvan, joka syntyy säihkelumesta, nousee omilla jaloilla ylös, seisoo tässä pää kolmantena ja ottaa silmäterällä jääkyteen kiinni. Sinä istut nyt minun avaimeni paljaiden reisiesi välissä. Teet niistä ihoosi kopioita. Olet riisunut vaatteesi tuolinkarmille, pitkät kalsarit päällimmäisenä. Olet avannut jokaisen huoneen, sytyttänyt lamput niin, että jokaisesta ikkunasta näkee. Kotona ollaan. Nouset ylös, avaimet ihossasi. Kapea kylpyhuone. Asetat hammasharjasi vesilasiin tiukasti vasten omaan. Seuraavaksi Anne Hännisen runoja. Anne Hänninen jatkaa uudessa teoksessaan Sepelkyyhkyt, luontoa ylistävää ja ihmisyyden kipupisteitä pohtivaa runouttaan. Sepelkyyhkyt on hänen 16 runokokoelmansa. Lintujen matka alkaa. Moni ei palaa. Sepelkyyhkyjen valittava huhuilu kuin luolista, maan alta. Paloolennot, kyyhkynmaitoiset lempeyden tyyssijät, toukomettiset mesisydämet. Tappotalkoot alkavat kyyhkyläiset. Tunnistan ja muistan linnut, vaikka kaikkia ihmisiä en enää. Enkä välitä muistaa. Kottaraiset hävitetään pakkasenestuaineilla. Sumutetaan yöpymisruovikot. Lentokyvyttömät linnut putoilevat. Hukkuvat. Smaragdinhohtoiset sulat, juhlasulat, muodostelmissa taivailla tanssivien fraktaalien ihmeet, leikkisän muuntautuvat laulajat. Keinovaloihin, porauslauttoihin törmäävät. Ei paikkaa maan päällä eikä taivaalla.
olivin keruun uhrit. Monta miljoonaa lintua joka vuosi joutuvat olivien sekaan olivin keruukoneiden. Niiden valo sekoittaa linnut, tappokoneet. Iloiset keikkuvat västäräkit, jotka lähtivät täältä. Punarinnat, laulurinnat. Orava kantoi kuusikosta 9 poikasta vuorotellen. Nyt se ajaa takaa häntänsä. Kiertää runkoja kuin hakien peilikuvaansa. Ne kaikki jäivät tälle tielle varjoiksi vain. Miksi näytetään tämä? Orava lytyssä tien reunalla ja varis repii sitä auki. Kettu juoksee suussaan retkottava varis. Ihminen voi murhata tai olla murhaamatta. Sitten Tessa Ojalan runoja kokoelmasta Aurinkotuuli. Tessa Ojala on muotoilija, kuva-artesaani ja verhoilija. Ja Aurinkotuuli on Tessa Ojalan esikoisrunoteos. Kun kuningatar saapuu, ei saa näyttää narrilta. Hänen syvissä silmissään näen heijastukseni ja häpeän kuvajaistani. Varjelemme salaisuutta rikkonaisissa sydämissämme. Siellä, minne emme uskalla katsoa itsekään. Salattu vai unohdettu? Tarkkailuni tuloksena huomaan muutoksia tähtikuvioissa ja kuun pinnassa, vuorovesissä ja niissä asioissa, joita ei tulisi huomata. Kirjaan muistiin katoavat jäätiköt ja pienet maanjäristykset, jotka järkyttävät syvimpään. Souda tänne veneelläsi ja hakkaan nimesi sileään rantakallioon muistoksi niille, jotka saapuvat huomenna ja luulevat olevansa ainoita, valittuja. He tanssivat aamuyöllä hauraina kuin paperinuket. Auringon noustessa he jäävät yksin kasteiselle nurmikolle. Ja pian aika kadottaa muistot näistäkin juhlista. Sitten vielä viimeisenä luemme runon viime vuoden Nobel-kirjailija Louis Glückin suomennuskokoelmasta nimeltään Uskollinen ja hyveellinen yö. Ja tämän suomennusvalikoiman on suomentanut Anni Sumari. Ja kiitämme kaikkia katsojia ja toivotamme hyvää kevään jatkoa ja tulevaa kesää. Ensin luovuimme maallisesta omaisuudesta, kuten Pyhä Franciscus opettaa, jotta hankkiminen ja menettäminen eivät hämmentäisi sielujamme, ja myös siksi, että ruumiimme voisivat liikkua vapaasti ja helposti vuorisolissa. Sitten keskustelimme siitä, minne tai missä voisimme matkustaa, ja toisesta kysymyksestä koskien sitä, pitäisikö meillä olla päämäärä, mitä monet meistä vastustivat kiihkeästi, väittäen, että sellainen päämäärä vastaisi täysin maallista omaisuutta, tarkoittain rajoittumista tai supistumista.
Kun taas toiset väittivät, että tuon sanan kautta olisimme vihittyjä pyhenvaeltajia, emmekä pelkkiä vaeltajia. Mielemme käänsivät sanan unelmaksi, etsinnän kohteeksi, niin että keskittymällä saattaisimme nähdä sen kimmeltävän kivien keskellä, emmekä kulkisi sokeina ohi. Jokaisesta lisäkysymyksestä väittelimme yhtä innokkaasti, argumentit ees taas lepattaen, niin että muutuimme, kuten erät sanoivat, vähemmän joustaviksi, alistuneemmiksi, kuin sotilaat turhassa sodassa. Ja lunta satoi päällemme ja tuuli puhalsi tyyntyen aikanaan. Sinne, missä oli ollut lunta, ilmaantui monia kukkia. Ja missä tähdet olivat loistaneet, aurinko kohosi metsäreunan yläpuolelle, niin että meillä oli jälleen varjot. Tämä tapahtui useita kertoja. Myös sadetta, joskus myös tulvimista, myös lumivyöryjä, joihin muutamat meistä katosivat. Ja ajoittain näytimme saavuttaneen yksimielisyyden. Nostimme varusteemme taas hartioillemme. Mutta joka kerta tuo hetki meni ohi. Niin että vuosien jälkeen olimme edelleen ensimmäisessä vaiheessa, yhä valmistautumassa aloittamaan matkanteon. Mutta silti olimme muuttuneet. Saatoimme nähdä sen toisessamme. Olimme muuttuneet, vaikka emme olleet liikkuneet. Ja eräs sanoi, voi katsokaa, miten olemme vanhentuneet matkustaessamme vain päivästä yöhön. Ei eteenpäin eikä sivulle päin. Ja tämä vaikutti oudosti ihmeeltä. Ja ne, jotka uskoivat, että meillä piti olla päämäärä, uskoivat, että päämäärä oli tässä. Ja ne, joista tuntui, että meidän oli pysyttävä vapaina voidaksemme kohdata totuuden, uskoivat, että totuus oli paljastunut.